Hyvää aamupäivää taas kaikille. Ollaan palattu ruoanlaiton ääreen, mutta ennen sitä on aamupäivällä vaihdettu talvionkiin vahvemmat siimat, että saadaan isompia ja painavampia kaloja ylös. Mutta se siitä. No niin, laitetaan tuosta kumihanska kätteen, niin tulee niin kuin ammattilaisilta konsana. Meillä on tässä noin 400 grammaa naudan jauhelihaa. Sekaan on sekoitettu hieman hirveää, mutta vain hieman hirven jauhelihaa, että on saatu tämmönen mukava tummahko väri. Ja mehän tehdään nytten tänään laap nyä taimaan kielellä. Ja raakaa sellaista. Tässä on laamlemonia. Sitä ripotellaan. Tätä on noin pari ruokalusikallista ehkä sotketaan. Ja sitten on sipulia, valmiiksi pilkottua, sipulivartta. Kohtahan sitä alkaa saamaan tuoretta sipulia, jos kelit jatkuu tällaisenään. Sitten sitruunaa, anteeksi laimia tällä kertaa. Pari tuommoista reilua laimiviipaletta, niistä puristetaan mehut, saadaan taas sitä happamuutta. Ja sotketaan käsiin ihan vapaalla tyylillä. Voi laittaa kaikki mausteet ja sitten tehdään tämä maustaminen, niin kuin tuo pääjohtaja tuossa sanoikin. Laitetaan reilu lusikallinen tätä paahdettua ja hienonnettua riisiä. Hieman tuosta kalakastiketta. Ei käytetä suolaa ollenkaan, vaan tämä kalakastike ajaa suolan asian. Ja perinteiseen thaimaalaisen tyyliin vähän umamia. No niin, nyt sitä meni ihan riittävästi. Chiliä vain. Ja sitten lopuksi laitetaan chiliä, niin kuin tuolta kommenteista vaimolta kuuluukin. Mutta ei laiteta chiliä paljon tällä kertaa. Tuommoinen reilu puoli teelusikallista, että minäkin sitä voin hymyssä suin syödä, ettei hikikarpulat tule otsalle. Sitten laitetaan tuosta lautaselle. Eikä maistu? Ei. Ei vielä maisteta. Tämä maistaminen, en tietää, tämä on tuttu takuuvarma resepti. Maku on varmaan hyvä. Tässä nyt voidaan sitten maistaa kanssa, jos kamera ottaa tänne päin. Ehkä hieman lisätään kalaa kastiketta. Saadaan sitä suolaisuutta. Noin. Ja tämä imeytyy sinne. Ja mennään tänne pöydän ääreen. Otetaan nyt tuo hansikas pois kädestä, jos se saadaan. Noin se lähtee. Ja ruokapöydässä on taas vihanneksia tuoreena, tällä kertaa pienennettyä. Ja sitten tummaa tahmeaa riisiä, eli Khao Niao Dam. Tämä on hieman Tai itse asiassa aika paljonkin ravitteikkaampaa kuin vaalea. Tämä sisältää muun muassa paljon rautaa. Ja lapsille ja miksi myöskin aikuisille hyvinkin terveellistä. Ja sitten käydään vaan pöydän ääreen ja käydään nauttimaan Khao Dam ja Laap Nyö vihannesten kerran. Ja kyllä.